Urheilijana sulla on ihan uskomattoman hyvä sauma kasvattaa sun tunnettavuutta, näkyvyyttä ja presenssiä, varsinkin henkilöbrändiä sosiaalisen median kautta. Tässä videossa mä kerron sulle muutaman syyn miksi ja miten. Jotta mä tiedän, että mä tavoitan oikeat henkilöt, jätä joku kommentti, tykkää videoista ja paina tilaa kanava, niin mä tiedän, että te haluatte lisää. Mä oon Kimi Jaakkola ja mulla on mun oma yritys Apex Motions. Mä oon ollut monessa mukana viimeiset vuodet. Gill FC, Jokerit, Red Bull, kaiken näköistä. Ja nyt viimeisimpänä mä rupean opiskelemaan urheilumanagerointia ja sponsorointia Vierumäellä. Ja se tulee olemaan se seuraava iso juttu, mihin mä hyppään isosti mukaan. Mä tiedän, että ammattiurheilijoille, varsinkin Suomessa, saattaa olla hankala käsite henkilöbrändäys. Tää juttu on erittäin lasten kengissä vielä täällä Suomen mantereella, mutta kattokaa jenkkien puolelle, mitä ne siellä tekee. Jos sä oot vaikka joukkueurheilija, niin henkilöbrändäyksellä sä pystyt loppupeleissä toivottavasti käyttää sun henkilöbrändiä hyödykseen sopimusneuvotteluissa. Jos sä oot yksilöurheilija, niin sä pystyt käyttämään tätä sun henkilöbrändiä myymään itteesi. Kyllä, mä tiedän, että toi itteensä myyminen on monelle todella hankala asia, mutta se on tärkeä, koska jos sä oot varsinkin yksilöurheilijana, parhaimmassa tapauksessa hyvällä henkilöbrändäyksellä sä pystyt kustantamaan koko sun ammattiurheilun tällä ja silloin sä pystyt keskittyä siihen olennaiseen eli urheiluun. Koska loppupeleissä ne, ketkä maksaa sun ammattiurasta, on ne sponsorit ja fanit. Ja sponsorit tulee fanien kautta ja yleisön kautta. Ne ei ole ne toiset urheilijat, ketä sä pelkäät, että mitäköhän noi miettii. Unohda ne, heitä ne kaivoon, keskity sä sun omaa uraa ja sun omaa henkilöbrändäykseen. Mä haluan lisätä tähän sen, että Suomessa varsinkin osataan olla todella kriittisiä ja katsoa vähän silleen, että no mitä toi nyt yrittää. Unohda ne, keskity sun omaa elämään, keskity sun omaa brändiin ja loppupeleissä sä tulet saamaan viimeisen naurun. Suurin kysymys tässä on se, että kenelle sä teet sitä sisältöä. Ensinnäkin se on itsellesi. Kun sä sijoitat edes vähän aikaa sun oman henkilöbrändäyksen rakentamiseen, niin kuin mä sanoin alussa, jos sä oot joukkueurheilija, sä tulet pystyy käyttämään tätä sun henkilöbrändiä sopimusneuvotteluissa, saamaan ehkä vähän lisää palkkaa siitä. Tai jos sä oot yksilöurheilija, niin sä saatat saada semmoisen kumppanin, mikä kustantaa koko sun ammattiuran. Ja silloin sä pystyt keskittyä vain ja ainoastaan siihen olennaiseen, eli urheiluun ja treenaamiseen. No mitä sun pitäisi sitten tehdä sinne someen? No yksinkertaisuudessa sun pitäisi vaan postata enemmän. Mä oon useasti viimeisten vuosien aikana törmännyt semmosia ammattiurheilijoihin, joilla on jopa niiden Instagrami yksityisenä. Ja kyllä, mä sanon ton kuulostaa todella vakavalta ja semmoiselta oh my god jutulta, mutta näin se on. Sä pelaat vaikka jääkiekkoa ammatikseksi. Sä oot nuori ja ura aika alkutaipaleella, mutta sulla on yksityiset tilit. Siinä on iso miinus. Tee jotain matskua sinne. Seuraavaksi mä annan vinkkejä, mitä matskua. Yhdet erittäin hyvät esimerkit tästä, miten sä lähdet rakentaa henkilöbrändiä jo pienestä pitäen, on Papi Piken poika Jerobeal ja Mika Väyrysen pojat. Tässä vanhemmat monitoroi ja hallitsee näiden tilejä, mun ymmärtääkseni, mutta ne nyt jo näyttää, minkälaisia nämä pojat ovat, minkälaisia persoonia ne on, minkälaisia pelaajia ne on. Ja ne tulee tekemään jotain aivan uskomatonta joku päivä, ei pelkästään kentällä, vaan kentän ulkopuolella, somessa. 10 vuoden päästä, kun ne on jotain 20 ja rapiat, niin sä tulet ihmettelemään, että minkä takia nämä saa tällaisia diilejä, kun ne on 20, enkä mä saa. No, tässä on se syy. Ne panostaa niiden henkilöbrändiin jo nyt. Meillä on mahdollisuuksia vaikka kuinka paljon. Esimerkiksi Instagram, TikTok ja Snapchat. Esimerkiksi Instagramissa. Kaikilla ammattilaisjoukkueilla on jokin valokuvaaja, joka tarjoaa näitä ottelukuvia, matsikuvia, treenikuvia, pelikuvia kaikille pelaajille ja seuraajille. Käytä näitä kuvia. Mutta muista tägää se kuvaaja kanssa. Se arvostaa sitä isosti. Sun ei tarvitse kirjoittaa sinne sen kummallisempaa. Mutta avaa jotain henkilökohtaista siitä pelistä. Jos sulla on joku hyvä onnistuminen, kirjoita siitä. Oli hyvä fiilis hallissa. Kiitokset faneille. Tuo jotain. Ei tarvi mitään romaania rupea kirjoittaa, mutta ota se yksi valokuva. Jokaisen pelin jälkeen postaa se valokuva. Tuo jotain itsestäsi esille. Toinen kanssa, mikä toimii sitten Instagramiin ja TikTokiin, on sellaisia vaikka pelipäivämaideita. Toi kuulostaa tosi vaikuttajaomaiselta,
Ja niin se onkin, mutta ne on todella yksinkertaisia tehdä. Ei sun tarvii muuta näyttää. Kun aamulla vähän kuvat sun kahvia, puuroa, mitä liekään, meet aamutreeneihin, sieltä vähän jargonia jostain messiä, meet himoa, pelipäivä pasta, käytte jossain syömässä jengin kanssa, ei mitään, hypätään bussiin, lähdetään vieraspelimatkalle. Kuvaa nää. Semmosia ihan 2-3 sekunnin klippejä, mitkä sä sitten sängyssä ennen kuin sä menet nukkumaan, leikkaat yhteen, painat jonkun voiceoverin siihen, kerrot nopeasti, että mitä tässä tapahtuu, ketä siellä näkyy, mitä sä söit tänään, mikä on huomisen pläni. Ja sitten vaikka jos on voitettu peli, sieltä vähän tunnelmaa, vähän fiilistä tai hävitty peli. Ei sun tarvitse sen ihmeellisempää tehdä, kun kuvat ulos bussista tai autosta tai mistä liekään, kun sä oot matkalla himmaa, painat siihen voiceoverin jatkeeksi, että tänään kävi näin. Ei voi mitään. Puita uunia seuraavaa peliä kohti. Se ei ole mitään ydinfysiikkaa. Ja seuraava vinkki tähän on myös se, että sen ei tarvii aina olla edes urheiluun liittyvää. Se voi olla jotain aivan täysin muuta. Kunhan se tuo susta jotain esiin, niin se on se tärkein. Sä voit hyvin vaikka näyttää joku ostosten esittely, mitä sä kävit ostaa ruokakaupasta ja mitä ruokaa sä tuut tekemään, jos sä vaikka meal preppaat. Näytä sitä. Ja sitten ehkä enemmän kohdennettu naisurheilijoihin, mutta myös miesurheilijoihin, niin hyvin voi tehdä jotain muotijuttuja. Esim. sun outfitti siitä, kun sä oot lähdössä peliin tai tekemään mitä liekään sä oot tekemässäkään. Monessa esimerkiksi fudiksessa, lätkässä, varsinkin miesten puolella, on tämmöisiä niin sanottuja arrival-videoita tai kuvia. Panostakaa niihin, riipostatkaa niitä. Siinä tulee teidän persona hyvin esiin, varsinkin teidän pukeutumisella. Siinä pystytte heittämään vähän goofy juttua, pystytte vähän taklaa kaveria. Tätä kaikkea tämmöistä. Siinä pystytte tuomaan luonnollisesti teidän personaa esiin, jolloin se näkyy seuran Instagramissa, julkaisussa ja te pystytte hyödyntämään sitä teidän omaan henkilöbrändiin. Ja kun sä postailet esimerkiksi tästä muodista tai ruuasta, jos se on sun intohimo, näytä sitä. Koska silloin sulla on taas helppo saada lisää yhteistyökumppaneita, saamaan sitä kautta lisää tuloja ja ehkä jopa uuden pääsponsorin, joka kustantaa kaiken. Ja jos miettii vaikka jotain kuvatekstejä, niin siinä sulla on todella helppo tuoda esille sun eroavaisuuksia sun kilpailijoihin. Jos miettii, että sä oot todella sisässä niin kuin meditaatiossa aina ennen suoritusta, niin sä teet meditaatio jollain tietyllä tapaa. Kerro meille, mitä sä teet, miksi sä teet sitä. Jos sulla on joku erityinen ruokavalio, kerro siitä. Kerro, miten se on vaikuttanut suhun, miksi sä oot just pysynyt siinä. Ja jos sulla menee vaikka tosi hyvin pitkään, niin tee siitä sisältöä, miten sä pidät itseäsi siellä korkealla. Kerro meille, mitä sä teet silloin, että sä saat pidettyä itse siinä flow-tilassa. Ja sama homma, jos menee todella pitkään huonosti, jos pelaat vaikka jääkiekkoa, sä et ole tehnyt pisteitä tai maalia pitkään aikaa. Kerro siitä. Kerro, mitä sun pääs käy läpi. Avaa ittees. Mä lupaan, se tulee tuomaan sulle enemmän hyötyä kuin haittaa, että sä avaat sun ajatuksia. Sun ei tietenkään tarvi mennä hirveän syvälle, mutta kerrot vaan, että vähän silleen edes pintaraapasuna. Ja kun sä oot vähän avannut sun ajattelua, niin sä pystyt sille vaikuttaa faniin. Sä pystyt olemaan, vaikka sä et välttämättä kuvittele sitä, mutta sä pystyt olemaan se tuki ja turva sille fanille. Tai se katsoja. Tai se nuorempi urheilija, ketä katsoo sua ylöspäin. Sä oot se idoli. Se katsoo sua ja se toteaa, että toikin käy läpi samoja ajatuksia, mitä mä käyn läpi silloin, kun mulla menee huonosti. Silloin sä pystyt olemaan semmonen henkinen tuki ja inhimillinen ihminen. Sä et oo pelkkä urheilija, vaan sä oot oikeasti ihminen. Ja se on todella tärkeää, kun ruvetaan rakentamaan henkilöbrändiä, varsinkin silleen suht nollasta, että sä oot lähestyttävä, sä oot samaistuttava ihminen. Mutta loppupeleissä on myös todella tärkeää muistaa, että jokainen postaus ei tietenkään tarvi olla niin vakava. Huumori sekaan, aitoa sua ja unohda, mitäköhän ne muut ajattelee. Se on se myrkyllisin ajattelutapa, mitä sul voi olla urheilijana. Isossa kuvassa urheilu on viihdettä ja sen takia urheilua katsotaan. Ja se, että jos sä pystyt tarjoamaan viihdettä eri muodossa, mitä ei yleensä näy telkkarissa tai lähetyksissä tai seuran Instagramissa tai kilpailu Instagramissa, vaan vain ja ainoastaan sun Instagramissa näkyvä viihde, niin se on niin kullanarvoista.
Ja mä lupaan sulle, että jos sä yhden kauden, onko se sitten vaikka jääkiekkokauden tai fudiskauden, tai jos sä oot yksilöurheilija ja se on vaikka hallikausi yleisurheilussa, tee siitä se hallikausi, behind the scenes materiaalia siitä hallikaudesta, että nyt ruvetaan läheneen niin sitä itteensä, sitä ulkokilpailua. Mitä kaikkea siihen valmistautumiseen menee? Miten Suomessa treenataan vaikka yleisurheilua talvikaudella, jotta ollaan kesällä mintissä? Näytä, mitä sä teet silloin, kun sä valmistaudut johonkin tiettyyn kisaan. Näytä se koko kausi, niin mä lupaan sulle, että seuraavalla kaudella sulla tulee olemaan niin paljon enemmän mahdollisuuksia saada sponsoreita, kaupallistamaan itseesi. Ja parhaimmassa tapauksessa, niin kuin mä oon sanonut, niin se kaupallistaminen mahdollistaa sulle sen, että sä pystyt oikeasti keskittymään vain ja ainoastaan siihen urheiluun. Urheilumanagerointi, sponsorointi ja urheilijoiden henkilöbrändäys. Se on ollut mulle tosi läheinen juttu viimeiset about 2 vuotta. Nyt mä hyppään sinne koulun penkille, jotta mä saan vielä lisää infoa tästä aiheesta. Ja mä voin laittaa puita uuniin sen suhteen. Lopullinen viesti sulle urheilijana on se, että laita ittees ulos. Sä tulet kiittää ittees yhden kaudenkin jälkeen. Kuinka paljon helpompaa sulle seuraavalle kaudelle löytää esimerkiksi sponsoreita, jotta sulla on mahdollisuus keskittyä siihen itse urheiluun. Laita mulle viesti, käy seuraa IG:s @kimi.elias. Jätä kommentti, jos on jotain ihmeteltävää. Jos olet eri mieltä, jätä siitä kommenttiin. Paina tykkää, ota kanava seurantaa ja nähdään pelikentillä. Peace.